Mä oon Kimmo Vehkalahti, toimin yliopistolehtorina tuolla valtiotieteellisessä tiedekunnassa tässä yliopistossa menetelmäkeskuksessa. Monenlaista tilastotieteen ja yhteiskuntatilastotieteen alaan liittyvää työtä. Tämmöinen soveltava tilastotiede toimii aina kaikkien muiden alojen kanssa. Kun se on menetelmätiede, niin oikeastaan niin kuin kaikki mahdolliset maailman ilmiöt on soveliaita ja kiinnostavia. Ja silloin kun ratkotaan näin isoja kysymyksiä, niin silloin täytyy tehdä tämmöistä tieteiden välistä yhteistyötä ja menetelmät on siinä yksi aivan avainasemassa oleva. Moni ehkä ajattelee noin koulumaailman perusteella, että se tilastotiede lähtisi sieltä jostain matematiikan suunnasta ja ei se koskaan haitaksi ole. Kyllä tilastotieteen perusta on aina siellä empiiriassa ja empiirisissä tutkimuksissa ja ilmiöissä, joten se vahva kiinnostus johonkin ilmiöön ja ehkä tämmöisistä supersuurista haasteista kun puhutaan, niin sitten semmoisiin niin kuin ilmiöihin, jotka koskettaa monia eri aloja, niin kiinnostus siihen. Ne kysymykset alkaa olla aika hankalia, mitä useampia aloja ne koskee. Et se nimenomaan ei riitä, että yhden tieteenalan suunnasta ratkaistaan jotain ongelmia. Siis tällaisia isoja vaikka ilmastonmuutoskysymyksiä, niin se ei auta, että jotkut ilmastotutkijat, siinä pitää olla myös, niillä on sekä tällaisia luonnontieteellisiä ulottuvuuksia näillä asioilla, että sitten yhteiskuntatieteellisiä. Ne koskee ihmisiä, yhteiskuntia, valtioita, kaikkia. Se täytyy olla tosi monialaisia taitoja. No se, mikä pitäisi ymmärtää, että maailma toimii paljon sen ympärillä, että dataa tulee ja menee ja erilaiset prosessit ohjautuu datan perusteella, jota syntyy enemmän kuin me pystytään analysoimaankaan. Niin sitä pitäisi jokaisen ymmärtää enemmän tai vähemmän, koska jotta pääsee niihin ilmiöihin käsiksi ja syvästi ymmärtää ilmiöitä ja niiden välisiä yhteyksiä, niin on tutkittava, analysoitava jotain dataa. Se lähtee kaikki siitä. Ja monesti se data on tämmöistä määrällistä, jolloin siis tilastollisin menetelmin päästään siihen kiinni. Ei pelkästään, mutta sitä on aivan hirvittävän paljon. Semmoinen datan lukutaito on se niin kuin ensimmäinen askel siinä ja sitten, että ymmärretään myös mitä niillä datalla, tilastoilla, visualisoinneilla ja analyysituloksilla meille kerrotaan. Mutta sitten hyvin monen pitäisi itse pystyä myös niitä analysoimaan. Siinä voi kehittyä sitten yhä vaan paremmaksi ja mennä syvemmälle niihin ilmiöihin sitä kautta. Mitä tilastotiede voi tähän tuoda, niin tietojen käsittelytieteen ohella molemmilla aloilla puhutaan nykyään datatieteestä, data science. Tällaiset dataprosessit ohjaa maailman kaikenlaista toimintaa sekä yksilöiden että yhteiskuntien tasolla. Ja pitää ymmärtää niitä datavirtoja ja tavallaan heittäytyä sinne mukaan ja aika rohkeasti niin kuin ottaa niistä kiinni, ymmärtää mistä ilmiöistä ne lopulta niin kuin kertoo ja heijastaa tietoa. Et sieltä kautta pääsee oikeasti muuttamaan maailmaa, kun ymmärtää miten dataa luetaan ja miten sitä analysoidaan. Olen katsonut niitä, minkälaisia taitoja tavoitellaan ja ne ei ole erityisesti aloihin kiinnitettyjä, mikä on just hyvä, että ne on tämmöisiä laaja-alaisia, että pitää oppimaan oppiminen. Meidän pitäisi lakata kuvittelemasta, että sit kun ollaan valmistuttu joltain koulutasolta tai yliopistosta, niin sitten on valmiita, vaan me ollaan valmiita kyllä vaan oppimaan lisää. Että se oppiminen ei saa koskaan loppua. Että se on se yksi iso taito. Ja sitten just ne semmoiset vuorovaikutustaidot. Nämä on kaikki aivan semmoisia yleisiä. Tieto- ja viestintätekniikka ilmiselvästi tietysti korostuu tilastotieteen alalla. Että analysoidaan ja tutkitaan niitä aineistoja, niin kyllä se vaatii tietysti sitä taitoa. Mutta jälleen ne on kaikki semmoisia, mitä voi harjoitella, joita on kiva harjoitella yhdessä.
Moni ei tule ajatelleeksi, mutta mä korostaisin aika paljon, että voidakseen tehdä tämmöistä tieteiden välistä ja menetelmällistä yhteistyötä, niin pitää olla ihan semmoisia kuin hyvät vuorovaikutustaidot ja yhdessä yhteisöllisesti oppiminen ja tekeminen. Ne on oppimisprosesseja, kun lähdetään tekemään jotain monialaista tutkimusta ja raivaamaan semmoisiin ryteikköihin, jossa kukaan ei ole vielä käynyt, niin tietä. Ja siellä täytyy olla kyllä silloin aika mahtavia tämmöisiä sosiaalisia taitoja ja muuta. Et myös ymmärtää eri alojen asioita, et ei pelkällä tilastotieteen ymmärtämisellä, niin moni ei muuten ymmärrä sitä, mitä tilastotieteilijä sanoo, eikä tilastotieteilijä sitä, mitä eri alojen osaajat sanoo. Että yhteinen kieli tai vähintään murre pitää löytää. Nämä on tämmöisiä, mitä koulussa voi varmasti oppia niin kuin monella muullakin kuin matematiikan tunnilla, ei sieltä lähde pelkästään. Mä oon omassa opetuksessani jo nyt vuosia käyttänyt erilaisia digitaalisia oppimisympäristöjä, mutta mä korostasin siinäkin sitä, että ne on myös keino saada ihmiset työskentelemään yhdessä ja kasvotusten kohtaamaan. Että ei pelkästään mennä siihen, että jokainen on siellä digitaalisessa ympäristössä jostain omista lähtökohdista eikä koskaan kohtaa nyt muita, koska kohdataan kasvotusten. Ja se verkkoalustat mahdollistaa sen, että meillä on sekä että siellä verkkoalustoilla tehdään sitä työtä yhdessä ja opiskellaan. Esimerkiksi jotain datan analysointi, visualisointimenetelmiä, mutta sitten yhdessä pähkäillään niitä ihan myös kasvotusten, että mitä pitäisi tehdä, koska yhdessä tulee ne parhaat ideat ja keksinnöt. Tämä on niinku, sekä siis jollain yhdellä kurssilla voi harjoitella tätä, että opiskelijat tekee yhdessä asioita. Opiskelua sitä varten, että myöhemmin tutkimusprosesseissa toimitaan yhdessä. Eri alojen ihmiset toimii vastaavalla tavalla ja yhdessä keksii uusia tapoja ratkaista maailman vaikeimpia ongelmia. No, kyllä mä haluaisin vielä korostaa, että semmoinen faktapohjainen maailmankuva olisi sellaista, mitä mä toivoisin, että sekä nykypäivät tulevaisuuden opettajat sais itselleen, että ei pelkästään niin kuin luoteta esimerkiksi tähän tiedotusvälineiden tarjoamaan semmoiseen hyvin nopeatahtiseen uutisointiin. Uutisia tulee joka tuutista kovaa vauhtia, mutta siinä jää herkästi huomaamatta, että semmoiset hitaammat prosessit, kuinka monessa suhteessa maailma on parantunut aivan mielettömästi, jos katsotaan vaikka viimeisen 100 vuoden perspektiivillä, niin kuinka monet asiat on todella paljon paremmin. Turha haikailla mennyttä maailmaa siinä suhteessa, kun otetaan faktat käyttöön. Parannettavaakin on, mutta se on samanaikaisesti asiat voi olla hyvin ja ne voi olla jossain vielä huonosti, mutta ne on tulossa. Että siinä on semmoista dynamiikkaa, mikä pitäisi ymmärtää, että kaikki ei tapahdu ihan hetkessä.